Juuso, kovan luokan nörtti ja ammatinkin puolesta teknologisten viestintävälineiden kanssa painit. Kyllä. Niin minkälaista viestintää sä harjoitat erilaisten teknologioiden avulla? Minkälaista viestintää? No, mitä nämä nyt on instant messaging, eli mese-tyyppistä niin kuin Lynkissä ja Facebookissa ja Skypeissa ja sitten jotain videohöskejä aina silloin tälle myös. Enemmän työpuolesta näitä kylläkin, näitä videoneuvotteluhommia, mutta Niitäkin teet. kyllä teen. Joo. Minkälaisia muutoksia on tapahtunut lähivuosina nyt näiden teknologioiden kehityksessä? Pystytkö nimeämään jotain? No nämä rupeaa nimenomaan nämä videokeskustelumahdollisuudet ole aika lailla kaikkien saavutettavissa, että mitä nyt ei ole ollut vielä vaikka 10-15 vuotta sitten, että ihan harvat valitut on saanut näistä silloin nauttia, että se nyt lähinnä tulisi ja se on huomattavan paljon yleisempää näiden käyttö tietysti myös. Niin kuin tavallisten kansalaistenkin parissa tavalla, että se ei ole enää vain kuin tietty ammattiryhmän. Niin, nimenomaan. Kyllä. Just. No onko näiden sähköisten viestintäkanavien käytön yleistymisen myötä tullut sitten jotain semmoisia uusia toimintoja, jotka ehkä sitten tulisi korvaamaan sitä semmoista perinteistä kasvokkain tapahtuvaa viestintää? Mikä ihan niin kuin kasvokkain tapahtuvaa. Ehkä se on se mahdollisuus siinä, että voit tehdä toisen huomaamatta vaikka mitä siellä taustalla, että sinällään että kasvokkain sä joudut ehkä enemmän ole läsnä sitten siinä keskustelutilanteessa, kuin jos sulla on joku, no etenkin jos ei ole mikään video siinä pyörimässä, niin silloinhan se antaa vapauksia tehdä kaikkea mahdollista muuta kuin oikeasti sitten viestiä siinä tilanteessa. Ja periaatteessa nämä videoneuvottelut ja muut on niinku ehkä just uusia toimintoja, jotka on sitten korvaamassa sitä, että sovittaisiin palaveria ja tavattaisiin niin kuin porukalla kasvokkain. Joo, juuri näin. No minkälaisena sä sitten näet sen niin kuin viestinnän ja vuorovaikutuksen ihmisten välillä näissä eri viestintävälineiden? Eri formaateissa. Mä vähän luulen, että näissä videokeskusteluissa, etenkin sellaisilla ihmisillä, ketkä ei ole siihen tottunut, niin on vähän samanlainen kuin kamera edessä esiintyessä. Että se ei ole se oma ulosanti mitenkään älyttömän luonnollista ainakaan heti alkuun, jollei paljon ole videoneuvotteluja harrastanut. Että se on heti vähän semmoinen kuin punainen valo palaisi, että nyt ollaan kamera edessä. Se tunnelma. Mutta muutenhan tämä on niin välimatkojen kannalta ihan äärimmäisen kätevää, että pystyy olemaan yhteyksissä, vaikka toinen olisi kuinka kaukana. Aivan. Eli onko tämä yksi sellainen ero ehkä, minkä näet sitten sen perinteisen kasvokkain tapahtuvan viestinnän ja tämän medioidun vuorovaikutuksen välillä, esimerkiksi just tämmöinen mahdollinen jännittäminen? Onko sitten jotain muita tämmöisiä eroja, mitä selkeästi voisit niinku huomata, että niiden viestintämallien välillä olisi? No mitä siihen, on se vähän ehkä semmoista varautuneempaa voisi kuvitella, että siinä on kuitenkin vähän semmoinen, että pitää jotenkin, että jos sä oot jonkun henkilön kanssa ihan fyysisesti läsnä, niin se ei ole esimerkiksi niin vaarallista, että tulee vaikka hetken hiljaisuus kesken keskustelua, mutta sitten siitä tulee paljon enemmän semmoinen omituinen fiilis, jos sulla on niin videoyhteys jonkun kanssa meneillään siinä tilanteessa. Ja semmoisia asioita mulla tulee aivan, niin mieleen. että joo. Koetko niin kuin, että se on haaste siinä vuorovaikutuksessa? Joo, kyllä se vähän on. Näetkö jotakin muuta semmoista haastetta, minkä niin kuin itse kokisit, että siinä viestinnän tai vuorovaikutuksen syntymisessä mahdollisesti olisi? No ensinnäkin se, että saa yhteyden auki, siinä on tietysti aina omat haasteensa, etenkin riippuen ihmisestä, että saatko sä ylipäätään mitään vuorovaikutusta aikaiseksi, mutta ei kai sen sitten kun yhteys on auki ja sulla toisen naama näkyy ruudulla ja ääni kuuluu, niin
sinällä pitäisi mitään haasteita muuten olla. Aivan. Entä sitten ne hyödyt? Hyödyt just nimenomaan mitä mainitsin, että etäisyydet ei ole mikään ongelma mihinkään suuntaan siinä vaiheessa just. Ja tää tosiaan, että kaikki mikä on kameran ulkopuolella, niin sä voit toisella kädellä lukea lehteä ja kaikkea muuta ilman, että toinen huomaa esimerkiksi. Aivan. Eli se nopeus ja ehkä tehokkuuskin, minkä se sitten tuo, kun niitä välimatkoja ei siinä välillä ole. Juuri näin, kyllä. No, minkälaisena sä näet tämän medioidun viestimisen tulevaisuuden sitten? Näetkö, että siinä on jotain erinäisiä uhkia vai onko ne enemmän mahdollisuuksia vai mahdollisesti molempia? No varmaan jo oman työnikin puolesta, niin tietysti tietoturva on aina semmoinen, mitä pikkusen epäilen. Että kyllä sitä kannattaa niin kuin vähän isommalla filterillä keskustella tolleen video- ja netin välityksellä, kuin mitä juttelisit kasvatusten ihmisen kanssa. Että koska sitä et ikinä tiedä, että onko joku muu myös katsomassa sitä videosta samaan aikaan tai pahimmassa tapauksessa nauhoittamassa ja jakamassa sitä johonkin tämän keskustelun jälkeen. Et se on tietysti yksi aspekti, mutta mitäs se oli vielä kysymys? Eli Niin, ehkä sitten ne mahdollisuudet ja että onko siinä kehityksessä nähtävissä jotain tulevaisuudessa, mitä mahdollisesti vielä on nyt vaikea sitten tavan kansalaisten huomatakaan tai että minkälaisia mahdollisesti uusia. Varmaan enemmän tämmöinen niin kuin nimenomaan interaktiivinen, että pystyy jakamaan kaikkia juttuja, mitä ikinä se onkaan. Että nyt esimerkiksi koko ajan helpompaa vaikka tämmöistä siis se viestimissä samalla jotain dokumentteja jakaa sun muita, mitä oot tehnyt. Ja mä luulen, että se tulevaisuus tuo sen, että voit kaikkea mahdollista aika helposti siinä muutakin jakaa kuin pelkkää sitä videota tai ääntä siinä tämän vuorovaikutuksen aikana. Eli asiat tulee vähän niin kuin lähemmäksi ihmistä Niin, ehkä sen myötä myös. Kyllä. Joo, mielenkiintoisia kommentteja. Kiitos kovasti näistä arvokkaista mielipiteistä Kiitos ja itsellesi. huomioista.